20. päivä 4.2018. Only love. Tuossa oli aika mielenkiintoinen soitto. Hannu Voimanen soitti siellä. Ja en ole oikeastaan sitenkään koskaan tätä asiaa sen tarkemmin sisäistä, niin mä kyllä tiesin tämän asian olemassa. Eli mä tiesin esimerkiksi, että buddhalaiset sanoivat, että buddhalaisuus ei ole uskonto, vaan se on ikään kuin vanhan kansan viisautta, mikä on tiivistetty erilaiseksi ohjeeksi lakitekstissä. Me tunnemme Hammurabin lain. Se ei ole uskonto, vaan se on nimenomaan lakiteksti, mitä on noudatettu. Klassikko tämmöinen. Sintolaisuus, buddhalaisuus, hindulaisuus. Hindulaisuus on taas sotivien heimojen luoma kastijärjestelmä mukainen alistetun ja voitetun ja valloittavan heimon välisistä suhteista kertova sotilallinen laki. Siis nyt korostetaan laki. Vanhan testamentin juutalaisuus oli myöskin, puhutaan lain tauluista ja muista kaikista. Eli tässä nyt on hyvin oleellinen tässä asiassa, mitä Hannu Voimanenkin korosti, että uskonnot, eri uskonnoksi mielletyt asiat ei välttämättä olekaan niinkään uskontoja, vaan mä olen aina korostanutkin tätä asiaa, että nämä uskonnolliset piirteet saanut jutut, niin niiden pohjana on usein tämmöinen vanhan kansan viisaus, mistä on sitten tehty tämmöinen juridinen, hallinnollinen oppi, mitä tulkitaan, just niin kuin buddhalaisuuskin, niin sitä tulkitaan uskonnon kaltaisesti, vaikka se ei itsekään sano olevansa uskonto. No, te haluatte nyt tietenkin kuulla totta kai minun mielipiteen myöskin tästä islamilaisuudesta. En ole kovinkaan paljon puhunut siitä, eikä se ole ollut semmoinen aihe, mitä mä olisin ottanut esille. Se on 620-luvulla käyntiin lähtenyt tämmöinen oppi, miten myöskin tulkitaan lakina. Hannu Voimanen sanoi suoraan, Korani. Se oli itse asiassa tämmöinen ikään kuin ison päällikön luoma lakiteksti, mikä taas kertoi, että millä tavalla alistettujen heimojen kuului käyttäytyä islamilaisuuden alaisuudessa. Ja me olemme kuulleet nämä minareetista, toistetaan aina sitä, huudetaan näitä niin sanottuja rukouksia. Ja siinä on outoa siinä islamilaisuudessa, että se on tätä vanhaa arabian kieltä, siis todella vanha arabian kieltä, mitä ei kukaan oikeastaan taida. Ja ihmiset pakotetaan lukemaan sitä 15. vuotta suurin piirtein niin kuin oppimaan ulkoa. Mutta siinä on oleellista se, että sitä ei todellakaan ymmärretä, mitä se pitää sisällänsä. Siis niin kuin tällä uskonnollisissa merkityksissä. Hannu Voimanen sanoi, että se mitä minareetista huudetaan, niin siellä huudetaankin todellisuudessa sitä kansalle, että tämä alue on vallattu islamilaisen lain noudattamisen piiriin ja teidän tulee noudattaa sitä. Mä en nyt tässä sanatarkastajassa yritä kertoa teille sen sanomaan. Mutta tässä oli hyvin oleellinen asia se, että
hyvin oleellinen asia se, että islamilaisuus on tosiaan laki, millä on äärimmäisen vähän tekemistä varsinaisen uskonnon kanssa. No nyt te kysytte seuraavaksi, että no miten tästä sitten poikkeaa nämä kristinuskot ja muut. Aztekien oppi oli myöskin suoraan, siis se mitä he noudattivat, näitä uhrimenoja ja muita kaikkia, niin se oli nimenomaan lakiteksti, mitä noudatettiin. Jeesuskin puhui esimerkiksi juutalaisista lainoppineet ja kirjanoppineet. Fariseukset. Eli nyt aletaan pääsemään niin kuin tähän jyvälle. Eli mitä me täällä usein luullaan uskonnoksi, niin onkin todellisuudessa lakipykäli. Ateismi myöskään ei sano olevansa uskonto, vaan sanoo olevansa uskonnon vastainen. Mutta siitä huolimatta ateismissa on tiukka valtio luoma lakijärjestelmä, minkä mukaan täytyy toimia. Ja nyt tullaankin tähän kriittisimpään asiaan. Onko kaikki uskonnot sitten vain lakitekstejä, mikä on vakiinnuttanut asemansa ja niistä muodostunut uskonnon kaltaisesti toimitettava systeemi? Nyt tulee niin se asia ytimeen. Miksi Hannu Voimanen oli niin varma tästä näkemyksestä, että kyse on lakiteksti? Hän on lukenut ja tutkinut näitä asioita aika paljonkin, ja niin myöskin minäkin. Ja mulla jotenkin niin suorastaan niin kolahti tämä asia, että hei, hetkinen, tossahan se onkin. Näinhän se maailman asia toimiikin. Ne on lakipykäliä. Sotalordien ja muiden vastaavien luomia systeemeitä, miten on ikään kuin alistettu heimo halutaan toimia. Olette koskaan miettineet esimerkiksi Kreikan jumaltarustot, Rooman uskonnot. Esimerkiksi keisari oli suora miehittäjä, mikä Faara oli suora miehittäjä, mikä sanoivat, että he, kun he ovat niin taitavia ja tehokkaita sotilaita, niin he on saanut jumalien aseman. Palvokaa heitä jumalina. Niinhän esimerkiksi Japanin keisari oli. Tämä on hyvin tärkeä asia tässä asiassa huomata. Eli näistä kaikista opeista on yksi poikkeus. Ja nyt tullaan tähän kriittiseen asiaan. Eli nyt te kysytte suoraan, että no miten se kristinusko sitten eroaa näistä kaikista muista opeista? Hannu Voimanen sanoi tämän tosi hienosti. Hän sanoi, että nämä lakitekstit, ohjeet, neuvot, niin niistä puuttuu yksi oleellinen pieni kipinä, se pieni vilkkuva kipinä, mikä erottaa sen muista. Rakkaus. Laki ei tunne käsitettä rakkaus, mutta uskonto, kristinusko tuntee käsitteen rakkauden valo, kipinä. Se jokin pieni asia. Eli nyt me alamme oivaltamaan, ja kaikki niin sanotut uskonnoksi väitetyt jutut, niin nämä ovat määräyksiä, miten alistetun kansan tulee toimia heidän lain alaisena. Jeesuskin käytti sanaa juutalaisuudesta, että lain alaisuus. Koska kerran juutalaisuus tarkoitti sitä, että juutalainen yhteisö toimii tietyn juutalaisen ajan alaisuudessa. Mutta kun Jeesus tuli ja loi uuden testamentin, niin hän toi rakkauden käsitteen. Anteeksi annoin. Syntien anteeksi annoin. Laki ei anna ikinä mitään anteeksi eikä hyväksy
lain rikkomusta. Jeesus hyväksyi anteeksiannon sovitusveren. Sen kaikkein tärkeimmän, lähimmäisen rakkauden. Eli nyt tullaan tähän oleellisen osaan. Nyt ollaan muuttamassa näitä uskontoja. Mä just kävin esimerkiksi Ville Mäkipellon foorumissa, tai siis tuolla hänen YouTube-kanavissa. Hän korostaa paljon tätä asiaa, että meidän on luotava yhteinen uskontokäsitys. Mutta miten sovittaa yhteen henkisen jumalkäsityksen, rakkauden käsitys ja miehittäjä valtion rakkaudeton lain tulkinta? Vaikka se yhdistettäisiin millä tavalla tähän kristinuskoon laupeuden sanomaan, niin se aina turmelee sen kristinuskon. Sitä laupeutta ja armoa ei enää tunneta sen jälkeen, kun se muutetaan laiksi. Tämä oli varmaankin yksi Hannun syvällisimpiä oivalluksia, mitä hän on elämänsä vaiheessa tehnyt. Ja täytyy sanoa, että se kolahti minunkin. Ja se kolahti juuri minun nimenomaan sen takia, että minä olen itse tuuminut näitä samoja asioita paljon. Ja päättynyt samantyyppiseen näkemykseen. Paavin valta oli alkuperäinen kristinusko, mikä alistettiin suoraan niin kuin palvelemaan jumalaksi tullutta paavia. Eli paavi on suora Jumalan edustaja, mitä tulee totella kyselemättä. Se noudattaa kaikkia näitä muita uskontokäsitteitä, mitkä on pitkällä niin kuin lain kirjaimia. Se on jäykkä oppi. Paavillisesta kristinuskosta puuttuu anteeksianto ja rakkaus. Katolilaisuus on kuin pajatso, raha sisään ja pelastus ulos. Raha sisään ja pelastus ulos. Se ei hyväksy käsitettä anteeksianto siinä mielessä, mitä Jeesus tarkoitti. Vain usko Jeesukseen pelastaa. Jeesus ei ole mikään automaatti, ei pajatso. Kaikki on kiinni Herran tahdosta, armosta, rakkaudesta. Mä äärimmäisen harvoin teen tämmöisiä henkisesti syvällisempiä juttuja uskonnosta. Ja sen takia mä päätinkin tehdä tässä jo poikkeus. Toivottavasti mä tässä on järkytettyä teidän mielenrauhaa jollakin tasolla. Syvällisen. Ei, mutta tässä nyt pitää sen kummempaa muuta ole. Mä halusin tehdä taas tämän tämmöisessä psykedeellisemmässä hengessä niin kauan vielä, kun meillä on tämä pimeys. Se antaa semmoitteen oma leimassa. Hei, moi ja nähdään. Siunausta, armoa ja rakkautta. Näin yksinkertaisesti.